Moi! Tässä videossa opit helpoimmat suomen sanat. Näillä sanoilla voit tehdä monta helppoa lausetta. Ensin annan sinulle sanan ja sitten esimerkkilauseen. Puhu ääneen ja toista kaikki heti. Laita tekstitys päälle, jotta ymmärrät paremmin. Oletko valmis? Mies. Mies on täällä. Nainen. Nainen on mukava. Lapsi. Lapsi leikkii. Perhe. Perheeni on iso. Talo. Talo on uusi. Kaupunki. Kaupunki on kaunis. Maa. Maa on laaja. Työ. Työskentelen toimistossa. Koulu. Koulu on auki. Ystävä. Tapaan ystäväni. Päivä. Tänään on hyvä päivä. Aika. Minulla on aikaa. Raha. Tarvitsen rahaa. Ruoka. Ruoka on hyvää. Vesi. Juon vettä. Auto. Ajan autoa. Bussi. Bussi pysähtyy pysäkillä. Juna. Juna on asemalla. Polkupyörä. Polkupyörä on nopea. Katu. Katu on pitkä. Kauppa. Ostan kaupasta. Tori. Ostan hedelmiä torilta. Ravintola. Tilaan ravintolassa. Hotelli. Minulla on huone hotellissa. Lääkäri. Olen sairas ja menen lääkärille. Apteekki. Ostan lääkettä apteekista. Poliisi. Poliisi auttaa minua. Kysymys. Vastaan kysymykseen. Ongelma. Löydän ratkaisun. Pöytä.
Istun pöydän ääressä. Tuoli. Tuolilla on paikka. Sänky. Nukun sängyssä. Ikkuna. Ikkuna on auki. Ovi. Suljen oven. Keittiö. Laitan ruokaa keittiössä. Kylpyhuone. Käyn suihkussa kylpyhuoneessa. Puutarha. Puutarhassa on kukkia. Puu. Puu on vihreä. Taivas. Taivas on sininen. Sade. Sade on märkä. Lumi. Lumi on valkoinen. Tuuli. Tuuli on voimakas. Kesä. Kesä on lämmin. Talvi. Talvi on kylmä. Kevät. Keväällä kaunis kukka kukkii. Syksy. Syksyllä lehdet putoavat. Aamu. Aamulla syön aamupalaa. Keskipäivä. Keskipäivällä pidän tauon. Ilta. Illalla katson televisiota. Yö. Yöllä on pimeää. Minuutti. 1 minuutti on lyhyt. Tunti. 1 tunti on pitkä. Viikko. Viikossa on 5 työpäivää. Kuukausi. Kuukausi on kalenterissa. Vuosi. Vuodessa on 1 syntymäpäivä. Luku. Lasken 10. Kieli. Opiskelen uutta kieltä. Kirja. Luen kirjaa. Sanomalehti. Luen uutiset. Tietokone. Työskentelen tietokoneella. Puhelin. Soitan sinulle.
Musiikki. Kuuntelen musiikkia. Elokuva. Minä katson elokuvan elokuvateatterissa. Peli. Lapset pelaavat peliä. Urheilu. Urheilen illalla. Pallo. Heitän pallon. Vuori. Vuori on korkea. Meri. Meri on syvä. Metsä. Kävelen metsässä. Eläin. Koira on eläin. Rakkaus. Tunnen rakkautta. Onni. Hymyilen onnesta. Pelko. Minua pelottaa pimeässä. Toivo. Minulla on toivoa tulevaisuuteen. Uni. Minulla on kaunis uni. Tavoite. Saavutan tavoitteeni. Suunnitelma. Minulla on hyvä idea. Alku. Aloitan alussa. Loppu. Nyt olen valmis. Kysymyssana. Miksi opiskelet suomea? Vastauslause. Koska tarvitsen sitä. Esimerkki. Tämä on helppo esimerkki. Sana. Sanon sanan. Lause. Minä kirjoitan lauseen. Väri. Väri on punainen. Sininen. Taivas on sininen. Vihreä. Niitty on vihreä. Keltainen. Aurinko on keltainen. Musta. Yö on musta. Valkoinen. Lumi on valkoinen. Harmaa. Pilvi on harmaa. Ruskea. Maa on ruskea. Pinkki.
Mekko on pinkki. Oranssi. Appelsiini on makea. Violetti. Kukka on violetti. Kirkas. Valo on kirkas. Pimeä. Huone on pimeä. Selvä. Vastaus on selvä. Hienoa. Olet nyt oppinut monia tärkeitä suomen sanoja. Näillä sanoilla voit tehdä monta helppoa lausetta. Toista sanat säännöllisesti ja sano ne ääneen. Näin sanavarastosi kasvaa askel askeleelta. Opettele joka päivä muutama uusi sana. Pienet askeleet tuovat ison muutoksen. Jos pidit videosta, anna tykkäys ja kirjoita kommentti. Kerro, mitkä sanat olivat sinulle uusia. Tilaa kanava ja jatka opiskelua kanssani. Nähdään seuraavassa videossa.